Mitenkään me tehdään? En mä tiedä. Tää on improvisaatiota. Mennään sillä. Kyllä. Tää on hyvin tähän. Nyt te saatte kuulla kaiken tästä puhelimesta, mitä te ette kuullut aikaisemmin, ja vähän lisää. La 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 la. Kyllä menee. La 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 la. Jolla jo jolla. La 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 la. Jolla jo jolla. La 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 la. Joo, läksä sellainen hakki samaa tien, jolla itselle käyttöön, takia siinä on 4,5 tuuma imeäs näyttöön. So, ne saat myöskin HD torilla. Accessoinen on jolle ja kyllä torilla. Pirossa. Soteeksi se oli vaan vitsi. Jolla ilmeisesti, kaikki mietti saman tien vitsi. Apua vaikea voittaa. Mitä pystyi voittaa? Todellakin sieltä ja muistisasiaa hoitaa. Joo, ja tämäkin on sen takia kiva. Et siinä on kuntoissa megaa talletustilaa. Todellakin. Muista vittu Asse. Accessoinen se on HD ja tähän sitten Ante. Joo, ja mitenkäs tämmönen sattuu? Jollassa kestää 2 vuotta se ampuu. Kun silmät enää tote. Ei meillä ylsi. Todellakin, ja jos pakkoja haetaan. Siinä on ilmeisesti 8 megapikselin kamera ja se on paras koko ihme Euroopassa. Sitä ottaa koko iso ihme massa ja sanoo, että on pakko hommata. Koska sen näyttää jos sottasta, mulla on sille korkeus näytös paksuus sekä paino. 141 grammaa. Se on ainoa puhelin, koska se on sellainen setti. Mä kuulen, siinä on ilmeisesti paras netti ja sen GPS-avulla mä löydän kotiin. Siitä speksit kerro mielellään, jos sopii. Koska se on sellainen teksti. Tää on ihan oma speksi, mut musta tuntuu, että jos sä ostat jollain täältä, niin se tekee sut ihan tosi onnelliseksi. Onnelliseksi ja se on just sellaista settiä. Korkeus 131 millimetriä, leveys 68 millimetriä, paksuus 7,9 millimetriä. Anteeksi, se on ollut vitsi mestoilla. Saijos 101 grammaa estoilla ne pitää. Tässä tuli piisaali kita. Mä luottelin tarkalle, jos tuolla kaikki pitää. Todellakin ja saa se siihen sekaan. Siinä on se Sailfish OS Beta. Eli siis hyvä käyttöjärjestelmä todellakin. Mut tuli jollaista nopea fani, kun mä mietin, että se on niin yksinkertainen käyttää. Katsokaa nyt millä se puhelin näyttää. Se on siistimpi kuin mikä sulla on koskaan ollutkaan. Se peili ei tuu ikinä ontumaan. Ei tuu ontumaan, mulla on monta neuvoa. Se ei maksa juuri mitään, 390 euroa. Se tuli vähän yhtä nopeeta. Apple, Microsoft, kaikki saa hopeeta. Mut hopeaa, se on tavallaan hyvä. Apple sellainen, mulla olisi joku lennäkynä. Tehdään kaikki suunnalla. Kato DNA, sydän jolla. Todellakin saanut vois kikkisiin. Jos siinä olisi vielä ollut sen merkki suomalaisesta ikkisiin, koska se olisi niin siistiä. Ja siitä ei tarvitse pyörimään niin kuin joku siivillä. Kato siis oikeesti tota näyttää se kirkas. Kaikki vielä sitä käteen jolla ilmas, koska tänne siis tai siihen, siis kerrotaan jolla sekä haluta, täällä on hiljat. Oh, kuuluu la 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 la. Ja jolla ja jolla, onko? Kuuluu la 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 la. Jolla ja jolla on. Kuuluu la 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 la. Jolla ja jolla, onko? Kuuluu la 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 la. Jos jolla ja jolla. Jos jollain on jolla, niin sit on hyvä olla. Ja että siitä ennen kaikkea tyhjentää polla. Mä kerron, miksi mulla itselläni jolla, kun mulla on lompakko ja siellä euroja nolla. Jonneksi se on minumassa ilmaiseksi sitä. Vaikka en edelleen tiedä jollasta pitää, mutta niin speksit mitä sanon mielellään. Enkä ole kaikki jollanomista ja pelkän mielellään. Rupe vaikka tiedämään, ihan sama.